nyt on vähän epäilyttävä kampaus, mutta teemme mulle sen kampauksen yhdellä pompulalla. Ei ole hirveän helppoa tehdä. Mut jos jotkut on nähnyt jotain mun paidan, niin hyvä. Eli mä piirtelin näillä kangastusseilla. Mutta mä en saattaa oikein kampauksia, mitään hyviä kampauksia yhdellä pompulalla. Niin siksi teen vain tämän yhden normaalin helpon. Tän joillekin helpon. Mulle tää ei ole helppo. Tai on tää joskus helppo. Tai niinku, tää ei aina onnistu mitenkään täydellisesti. Noin, sit mä laitan se pompulalla kiinni. No niin, joten tämä meni taaskin päin pyllyä, mutta haluan näyttää teille asian. Odottakaa. Ristikaulakoru. Voi vitsit, mulla on huonot sormet. Kirkon kellot soi. En tiedä miksi. Huomenna mulle koululla. Maailman parasta asiaa. Tää tuoksuu niin taivaalliselle. Minkäköhän takia ei kukaan ole kuollut tai mitään? Vai soikohan ne joka sunnuntai? Tämä video oli tässä ja... No ei tää voi olla, kun tässä on vain 3 minuuttia vasta mennyt. Se asia, jota me nyt teemme. Otetaan mun laukku ja tutkitaan mitä siellä on. Eli yleensä mitä mulla laukussa on mun lompakko ja mä tutkin nyt paljonko mulla on rahaa täällä. Noin, mulla on nyt täällä 10 euroa 5 senttiä, kun mä oon tuhlannut mun kaikki rahat. Mulla olisi muuten 40. Ja niin. Ja sit ekassa kuitissa mulla lukeekin täällä, mitäs mä oon ostanut.
Mä oon yhteensä tuhlannut tässä ostoksessa 6,38 euroa. Mutta sit luetellaan mitä mä oon ostanut. Suklaapatukoita ja niin. Kynttiläpakkaus. En mä kyllä mitään kynttiläpakkausta ostanut. Niin. En mä kyllä mitään kynttiläpakkausta ostanut. Mut kuitenkin siinä on money. Sitten mä kaadan ottakaa nämä mun kaikki tavarat täältä pois. Kuitenkin. Mulla oli pakko ottaa nää, koska mä löysin nää, niin ne oli niin upeita. Mutta ottakaa mun kaulakorppu. Tiimantit on ikuisia. Tiimantit on ikuisia. Ja mä lupaan pysyä aitona ja aina rokkaa, koska tiimantit on ikuisia. Tiimantit on ikuisia. Pysy aitona ja aina rokkaa. Ja mä lupaan pysyä aitona ja aina rokkaan koskaan. Tiimantit on ikuisia. Tiimantit on ikuisia. La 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 la. La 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 la. Tiimantit on ikuisia. Pysy aitona ja aina rokkaan koskaan. Tiimantit on ikuisia. Mä oon piirtänyt noin kaikki. Mut sit seuraavaksi jaksossa. Heippa! Näin. Elikkä niin kun käytetään mustaa ja punaista. Plus noita mun helmet. Me maalataan noin mun helmet näillä tuossa.
Timantit on ikuisia. Timantit on ikuisia. Mutta heippa, tämä video oli tässä. Bye bye!